Rytmi. Hienoa. Juhu. Jiho. Juhu. Pallon meressä lapset saa mennä yhdessä uimaan. Pallon meressä lapset saa palloihin sukeltaa. Pallon mereen ne aikuiset mennä saisimme, tiedän sen. Pallomeri on lapsien leikki yhteinen. Ja nyt kuinka moni on käynyt pallomeressä? Käsi ylös, joka on käynyt pallomeressä. Kuunnelkaapa nyt siellä takarivistä tätä laulua tosi tarkasti. Ja voidaan jättää mutta jätkä mutta. Sinne minä tahtoisin uimaan palloihin. Ehkä tekisin valtin tai kaatuisin palloihin. Joo, ja kuten huomaatte, minä olen aika monta kysymystä esittänyt tästä tämän viimeisen videon aikana. Ja aion esittää ainakin 25 kysymystä lisää. Minulla on nimittäin krooninen kysymys. Pallon meressä lapset saa mennä yhdessä uimaan. Pallon meressä lapset saa palloihin sukeltaa. Ja nyt tarkkana siellä. Pallon mereen ei aikuiset mennä saisi, mä tiedän sen. Pallomeri on lapsien leikki yhteinen. Tiedättekö mikä hyvä puoli on pallomeressä? Esimerkiksi verrattuna tavallisen mereen. Kuka huomaa? No kerro. Aivan oikein, ei kastu, ei tarvitse pyyhettä. Aivan loistava vastaus. Sinne minä tahtoisin uimaan palloihin. Ehkä tekisin valtin tai kaatuisin palloihin. No niin, ja minä aion kysyä tosiaan teiltä ainakin 25 kysymystä. Tykkäättekö te kysymyksistä muuten? Kuinka moni tykkää kysymyksistä? Käsi ylös. No niin, hienoa. Tykkäättekö te vastata niihin? Aika moni.